Ennen kuin katsomme tätä Teamsin ryhmätoimintoa, niin näytän tästä vähän hauskan jutun, eli tämä yhdessä tila. Jos sinulla on kamera, josta erotut taustalla, niin voimme saada kaikki näkyviin auditorioon tai johonkin muuhun tilaan tällä tavalla. Siirrymme tähän galleriaan. Ja nyt kun rupeamme käyttämään ryhmätilaa, niin klikkaamme tätä kuvaketta. Tässä on jo käytetty huoneita, mutta poistamme nämä huoneet näin. Voimme luoda näitä tiloja kahdella tavalla, joko automaattisesti tai manuaalisesti. Ja tässä automaattisessa tilassa valitsen, kuinka monta huonetta haluan luoda. Ja tämä kertoo, että kahdella huoneella saamme 2-3 henkilöön per huone. Ja luon tilat. Ja vaikka tilat on luotu, niihin ei ole olla siirrytty, vaan muut opiskelijat tai muut osallistujat eivät vielä tiedä tästä mitään. Mutta näen tästä, miten näitä on ryhmitelty. Kun olemme valmiit, niin aloitamme tilat ja nämä osallistujat siirretään nyt automaattisesti näihin huoneisiin. Nyt voin siirtyä huoneeseen ja valitsen tästä tämän ensimmäisen ja valitsen liity huoneeseen. Ja nyt aukeaa tämä huone ja minulle se näyttää ihan tavalliselta Teams-kokoukselta. Ja tässä on ihan normaalit nauhoitus ja muut ominaisuudet. Ja kun olen valmis, niin palaan takaisin pääkokoukseen. Ja kun haluan, että kaikki palaavat pääkokoukseen, suljen tilat. Ja tämän jälkeen kaikki saapuvat tähän isoon kokoukseen. Voin määrittää osallistujat itse. Ja tehdään näin, että poistamme tästä kaikki huoneet. Ja kun aloitamme taas tästä kuvakkeesta, valitsen tällä kertaa manuaalisesti. Ja tämän jälkeen lisään huoneita niin monta kuin tarvitsen. Eli tässä on yksi tyhjä tila. Lisään tänne toisen. Tämän jälkeen määrittelen osallistujat. Ja laitan nämä kolme ensimmäistä huoneeseen yksi. Ja loput huoneeseen kaksi. Eli näin käytämme Teamsin ryhmätoimintoa.